se on sitten MM-kisat alkamassa, niin millaisilla mietteillä kohti P19 MM-kisoja Norjassa? Aivan hyvillä mietteillä. Tietenkin meillä on pikkusen nyt haastavaa tämä alkustartti tässä, että 3 varamiestä on saatu jouduttu ottamaan sitten reservimiestä, että muutama kuumepotilas ja 1 loukkaantuminen, mutta loistava homma, että saatiin miehet nopealla aikataululla, että viimeinen tulee sitten tänä iltana ja joukkue on taas kasassa. Mutta hyvillä mietteillä. Joukkue harjoitteli Porvoossa pari päivää, mitä sieltä jäi käteen? No joo, siis harjoiteltiin tiettyjä käytännössä joukkueen muotoa, se on niin se tärkein meidän juttu käytännössä, saadaan tuo puolustusmuoto kuntoon, että sitten saatiin harjoituspeli aikaiseksi, jossa treenattiin niitä asioita, niinkään tuloksellisesti ei ollut merkitystä, että miten sitten peli päättyy, mutta saatiin niitä elementtejä sinne pelin sisälle, mitä halutaankin, että aivan hyvä leirikokonaisuus oli. Joukkue lensi tänään Norjaan ja vielä on harjoituksessa sitten tänään illalla, niin mitä siinä haetaan? Oikeastaan tämä illan ainoa teema käydä sitä kokeilemaan sitä uutta tulevaa kisaa alustaa, niin sanotusti, minkälainen jää on, minkälainen puitteet on areenalla, ettei tarvi niitä huomisessa aamupelissä sitten ihmetellä, että käydään vain testailemaan jäätä, hakee vähän fiilistä luistimilta, että ei mitään sen isompia asioita tänään harjoitella. Huomenna sitten aamulla 10 paikallista aikaa Norjaa vastaan, niin millä miettein siihen? Joo, lähdetään peliltä parantaa ja tietenkin aina tärkeää tämmöisessä turnausmuodossa, että saadaan hyviä asioita matkaa heti alusta asti mutta luottavaisin mieli lähdetään. Tietenkin vastustajasta ei hirveästi ole tietoa, että muutaman pelaaja tietää, mutta sen näkee sitten huomenna ja että mitä se vaikuttaa, mutta lähdetään pelaamaan sitä omaa peliä ja siinä sen. Millainen joukkue on nyt kasassa? Nyt on kasassa kyllä luisteluvoimainen joukkue ja pallotaitava joukkue. Tosi luottavaisin mielin niin siihen omaan peliin rakenteluun ja rohkeita pelaajia on. Että luottavaisin mielin siihen ainakin, että se oma pallollinen peli on. Ja se tuleekin olleen teemana, että me uskalletaan rohkeasti viettää palloa ja hyökätä. Että ei luovuta siitä helposti. Pystytään myös niin hallitteen pelejä pallollisena. Mitkä on joukkueen tavoitteet? Joukkueen tavoite on mennä finaaliin ja se on sitten aina yksittäinen peli, että se ratkeaa monesti niin pienenkin asioihin, niin kuin viime vuonna muistetaan, että oltiin tosi lähellä mestaruutta ja pienet asiat ratkaisivat sen pelin tällä kertaa Ruotsille, mutta finaali nyt lähtökohtaisesti on ensimmäinen tavoite.